Tämä kuvaus oli aika niin tinkkinen, satovettä ja oli kylmä ja yleensä tämä videon tekeminen on tämmöistä, että se on aika paljon uunia ja kerätä kaikkia ryhmiä koko etsiä sopivia paikkoja. Täällä löytyy meidän työryhmä ja heidän kanssaan ollaan nyt sitten tehty tää päivä ja viime viikko töitä. Sitten me saatiin tähän Bombersi-porukka mukaan tähän kuvaukseen. Nyt on 5. kuvauspäivä ja tänne saatiin 600 ryhmää kumia polttaa ja keulimaa. Ootko useinkin videokuvauksessa ollut? No ollaan me näitä omia videoita ollaan tehty useasti, mutta tällaisessa en ole ollut ikinä mukana. Ja sitten kun kuulin teiltä Rakeonin ihmisiltä, että tällään olisi mahdollisuus, niin oltiin heti 110% mukaan tässä näin, että meillä on sellainen niin sanottu Street Fighter-kerho nykyään siinä, niin ollaan löydetty samanhenkisiä kavereita samalta paikkakunnalta ja ajellaan porukassa, niin tämähän on tavallaan bomber-toimintaahan tää on. Aika paljon näytti jäävän kumitontille. Kuinka paljon teillä menee monta rengasta kesässä noin suurin piirtein keskimäärin? No niitä menee, ei olla laskettu, mutta sanotaan satoja. Sudet ratsastaa, kuulet nuoraa hulvontaa, pohtisi perjaa, kiitää tuhat harrikkaa. Meillä oli pikkusen hivenen kylmä ilma tässä näin, mutta Alina tykkää, kun hän pääsee harrikan kyytiin. Ja tämä on varmaan kokemuksena aivan ainutlaatuinen, kun saa istua alastomana, saa istua prätkän kyydissä. Tää on kyllä tosi kylmä on. Vähän vettä kylmä. sataa, hiekkaa silmissä. Mikäs Joo. tässä? Tuossa on muuten aika hauska juttu, että miksei tässä ole mimmille ollenkaan paikkaa. Maksimipainoraja on tuossa lokarissa. 60 kilo lukijoita. Lokarille ei saa ottaa painavampaa näistä kuin 60 kilosta. Näin on. Näistä sanoo, että ei jätkistä mitään, mutta kun prätkää makea ja tärisiä alla, niin se on kaikista kovin juttu se. Kyllä, tulee kiimaseksi. Oletko ennen ollut kiimaiseksi? Kiimaseksi. Tämä on kustomia. Joo, Softail Customi 2007 vuosimalli, kuutiot on 1584. Pyörän nimi on Lutka. Joo. Lutka-nimi. Johtuuko se kirkkoveneestä, joka on tuolla takana? Tästäkö se Lutka tulee? Ei, se ensin tuli nimi Lutka, sitten pitäähän Lutkalla värkki olla. No totta kai. Hän on ollut ennenkin prätkäkyyssä, mutta ei alastomana. Tämä on nyt ainutlaatuinen tapaus Suomen historiassa, kuvataan nainen moottoripyörän kyydissä alastomana julkisella paikalla. Yleisö aplodierasi meille hirveästi. Kyllä, Renni Harlin ottaa vaan yhteyttä. Joo. Kyllä Putinkin kyllä tulisi kateelliseksi. Kyllä, Putinille terveisiä. Joo, Putinille terveisiä.